mun työssä mä pääsen toteuttaa nimenomaan niitä omia itselle tärkeitä asioita, eli niin kuin oppimaan uusia asioita ja kehittymään joka päivä. Ja sitten pääsen jeesaamaan muita oppimaan ja kehittymään, eli tekee työtään vaikka paremmin. Niistä tulee mulle semmoinen hyvä fiilis ja mä koen, että mä teen merkityksellistä työtä. Ihan niinkin konkreettinen asia kuin lisäämällä keskustelua. Kerrotaan avoimemmin, niin kuin mikä mulle on tärkeää, mikä mulle on merkityksellistä. Tätä keskustelua kun käydään avoimemmin, niin siihen pystytään myös ikään kuin, tai työyhteisö pystytään myös kehittämään paremmin siihen suuntaan. Mä tiedän, mitä Matti kokee merkitykselliseksi, niin mä pystyn Matille tarjoamaan tai auttaa sitä ehkä tekemään sellaisia juttuja, olemaan mukana sellaisissa asioissa.